Oikein kovasti tervetuloa kirjamessuille. Mun nimeni on Tuija Pehkonen ja täytyy sanoa, että on suuri kunnia olla täällä ja on aivan ihanaa olla täällä ja nähdä teitä hyvät kirjojen ystävät myöskin näin kasvotusten. 21. kirjamessut toki myös näkyvät ja kuuluvat tuolla netin puolella. Hyvä niin ja tervehdys myöskin sinne kotikatsomoihin tässä vaiheessa. Meillä on luvassa ihan älyttömän kiinnostavaa ohjelmaa. Tämä on ehdottomasti syksyn suuri kulttuuritapahtuma. Täällä kirjamessujen puolella 15 lavaa ohjelmaa pyörii seuraavat 4 päivää. Ja sitten tuolla Viinikylän puolella tietysti myöskin vähän juomaa ja ruokaa. Mutta me aloitetaan palkinnoilla tänään. Nimittäin tapahtuman aluksi perinteiset 2 palkintoa. Rakkaudesta kirjaan sekä Minnakant-palkinto. Ja Rakkaudesta kirjaan palkinto jaetaan siis 11 kerran lukemisen ja kirjallisuuden eteen tehdystä työstä. Tämän palkinnon jakaa Raadin puheenjohtaja, Suomen kustannusyhdistyksen hallituksen puheenjohtaja Pasi Vainio. Ja hänen kanssaan lavalle saadaan myöskin messukeskuksessa kirjamessuista vastaava Tanja Pasila. Tervetuloa. Onpa ihana olla kirjamessuilla. Rakkaudesta kirjaan on Suomen messusäätiön palkinto, joka jaetaan vuosittain täällä Helsingin kirjamessuilla. Se jaetaan lukemisharrastuksen hyväksi tehdystä työstä ja se on arvoltaan 5000 euroa. Vuoden 2021 Rakkaudesta kirjaan palkinnon saa rohkea oman tiensä kulkija, kirjakauppias Hannu Paloviita. Hannu Paloviita on tehnyt elämätyönsä kirja-alalla ja toiminut aina kirjallisuuden, lukemisen ja kirjojen puolesta. Hän oli perustamassa Like-kustannusta vuonna 1987 ja Voimalehteä vuonna 1999. Tällä hetkellä hän on Rosebud-kirjakauppojen toimitusjohtaja, omistaja ja somistaja, jonka näette tuolla Rosebudin osastolla. Erityistä rohkeutta Hannu Paloviita on osoittanut perustamalla uuden kirjakaupan aikana, jolloin kirjakauppoja lähinnä suljetaan. Kaisaniemessä sijaitseva Sivullinen on nimikemäärältään Suomen suurin kirjakauppa ja se hienosti jatkaa kirjan elinkaarta tarjoamalla todella laajan valikoiman. Käykää ihmeessä tutustumassa, ellette ole käynyt. Mutta nyt on Hannun aika puhua. Runsaasti onnea, Hannu. Joo, ihmiset, toverit. Kiitos Pasi, kiitos Tanja, kiitos Raati, kiitos kirjailijat, kääntäjät, vierakollegat ja mielettömän upea Rosebud romaväki. Kiitos kaikki vuosikymmenten aikana mukana kulkeneet ja kulkevat. Ja ehkä erikseen kiitos vielä messuorganisaatiolle, joka tuossa vierestä ja mukana seuraten niin aika epätoivoista lähtötilanteesta 2 vuotta tai vuosi sitten lähti rakentamaan varmasti tätä tapahtumaa. Ja tässä nyt ollaan. Se on hieno. Se on upea saavutus. Toverit, olen riippunut karenvavarvun. Syksy on kuollut. Muistatko sen? Emme kohtaa enää maan päällä. Ajan tuoksu, kanervan varpu. Ja muista, että odotan. Vasin Apolinairalla 40 vuotta sitten täysin väärässä paikassa juhlapuheella. Apollinaire ei kuulunut siihen tilanteeseen kuinkaan. Ei se kuulu tähänkään tilanteeseen.
kuinkaan muuten kuin siksi, että kirjalavalla ollaan. Viime yönä, kun tuumin, mitä sanoa, muutama sana, yhtäkkiä avautui lisää uutta Apollinaarista päähän. Kun hän oli kertonut tutkija, se olisi pitänyt oivaltaa tietysti vuosikymmeniä ja puoli vuosisataa sitten. Se avautui mulle nyt, vähän viiveellä. Mutta otan sen Warholin kuuluisat 3 minuuttia luvalla tai luvatta. Aikaa ei tähän luvattu. Meillä vapailla hyväosaisilla on sanomisen velvollisuus, ei vain oikeus. Vaikeneminen on aina vahva kannanotto. Meidän tehtävä on puolustaa totuutta ja kauneutta. On 2 asiaa, sisältö ja muoto, totuus ja kauneus. Sama voi ilmaista myös sanoilla oikeus, vapaus, kriittisyys, moniäänisyys. Joskus ne löyvät toisiaan korvalle, joskus molemmille korville. Ja silti meidän täytyy uskaltaa elää niiden kanssa ja puhua niiden äänellä. Nostaisin esille muutaman nimikkeen isojen tärkeiden kirjojen joukosta. Pitäisin nopeasti, ei tämä kestä 3 varttia, mutta puhe. Otetaan Uus Hawking, joka terrakognita Hawking, joka murskaa sitä idealistista käsitystä suuresta fyysikosta. Suuri fyysikko, joka on ihmisenä ollut lähimmäisilleen kauhistuttava tapaus. Silloin on pakko nostaa rinnalle 2-kertainen nobelisti. Marie Curie ehkä oli se fysiikan suuri ihminen, fysiikan suurmies. Odotetaan 2. kirja. Odotetaan Luke Harding. Aina voi sanoa, että ei voi olla varma, ei voi tietää. Vapaa kriittinen journalismi hakee aina totuutta. Varojakin uhmate. Lähi-ihminen Anna Politkovskaja oli suuri ja totuuden puhuja. Ja Nobel Muratoville, Novak Gazetalle on tärkeä viesti. Sitten hukku teksti täältä pörkkeelle. Noniin. Kauneus. Sen fyysinen olomuoto, kirjaolento. 2 edellistä kirjaa eivät vielä edusta kirjaolentoutta. Hoki oli tänne tullessani vielä, ei ollut edes kansissa. Oli vain täysin sisältö, ei vielä muotoa, ei varsinkaan historiaa, ei fyysistä olemusta. Lukin kirja puhuu painavasti, fyysinen kappale muuttuu olennoksi, kun saa siihen Lukin nimen ja terveiset. Ja kun se myöhemmin kiertää eri käsiä, keskusteluja, kirjahyllyjä ja saunailtaa. Ari Turusen Tuoksujen atlas edustaa kirjaa, joka on syntynyt olennoksi. Kaikki monien ihmisten työ, kansi, sidos, paperi, kuvitus, fontti ja sisältö. Tuoksujen atlasista vain tuoksu puuttuu. Ja sitten mennään loppuun. Ja lopuksi puhdas sana, puhdas kauneus, puhdas intohimo, kyyhky ja unikko. Kirja, jossa on kaikki. Tämä kirja on olento täydessä merkityksessä. Kaikki sen sidokset, kaikki sen kappaleet. Ja lopuksi runokirja. Pieni, vaatimatonkin, liian tiiviisti taitettu, toki kunnialla sirottu. Sitten tämä ainut kappale on se kauneuden ydin. Fyysinen olento, jolla on sydän. Tällä kertaa ei sikaarin tuoksua, ei viinitahroja, ei omistusta, ei kyynelin kirjoitettua.
Vai muisto, kosketus, iäti piilotetut avoimet viestit. Fyysinen elävä kirjaolento, jota mikään moderni versio ei koskaan voi korvata. Ja kerrotin tuohon loppuun, että tätäkin upeata pätkää, joka täällä justiin luen, niin olisi kyllä pitänyt vielä tiivistää ja toimittaa. Toverit, Baudelaire, päihtykää. Tulee aina olla päihryksissä, siinä kaikki. Vain siitä on kysymys, jotta ette tuntisi ajan hirveätä taakkaa, joka murskaa teiltä olkapäät ja painaa teidät maata päin. Teidän on päihryttävä lakkaamatta, levähtämättä. Mutta mistä? Viinistä, runoudesta tai hyveestä mielenne mukaan. Mutta päihtykää. Ja jos joskus palatsin portailla, ojan pientareen vihreällä nurmikolla, huoneenne synkässä yksinäisyydessä herätti päihtymyksen laskettua ja hävittyä, kysykää tuulelta, aallolta, tähdeltä, linnulta, kellolta, kaikelta katoavalta, pyörivältä, laulavalta, puhuvalta, kysykää, mikä aika on. Ja tuuli, aalto, tähti, lintu, kello vastaavat. On aika päihtyä, jotta ette tuntisi ajanpiinaa, jotta ette olisi ajanpiinaamia orjia. Päihtykää lakkaamatta, viinistä, runoudesta tai hyveestä, mielenne mukaan.